länteen keskipäivää tuosta. Suomen lahden itäosa aluksi kaakon ja etelän välistä tuulta. Yöstä alkaen luomaista. Sen metriä sekunnetta. Silloin tuuli kutuista hyvä näky. Suomen lahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, etelän ja lounaan välistä tuulta 5-12. Ajoittain noin 14 metriä suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4-5. Selkämeren eteläosa 6-10 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näky. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Thank you.
shatan orri lyödän maan aina vaan. Vaan hetki kuulus lepoo suodaan jo takas kutsutaan. Aika särkyy ikuisuuteen, laukaus kajahtaa. Ei onnellista loppua hän kohtaa milloinkaan. Niin monta kertaa kerrottu tää tarina jo on. Sankarilla tuhat kasvoa. Polku lohduton. Yksin sankar yön syvemmälle matkaa pois. Se taakka hänen harteillaan kuin lupaus aina ois. Täs pelissä tää narri lyödään maan aina vaan. Something up ahead. Do you see it? Samba pois! Hei, köhön! Porro Finn. Holidays home. Rikki. Ati? Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bart, don't make a moon. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys. Thank you.
Okay, I've got Ati's cassette player. What did he pick out for me? A tango? Aha! A song from the band Old Gods of Asgard. Let's go. Thank you.
location to Slidescape 36. What Darling brought back changed everything.